juhlitaanko teillä lauantaina isostikin tätä? No sunnuntaina juhlitaan. Kyllä, meillä surun keskellä on kyllä nyt hankkeet ja kuvat. Ja silloin kun itse valmistuin vuonna, eli ajanvastuussa käymiltä, niin en kyllä omaa valmistustani juhlin, mikä oli toisaalta sääli. Minua silloin suorastaan arvostui, kun kaikki kaverit, niin sanotut kaverit, niin valmistui ylioppilaat. Ja itse valmistui koulusta, tai koulusta, ja koulusta. Niin se arvostui paljon työtä sopimista. Ajattelitko sä itsekin tuolloin, että mä valmistun vaan sieltä? Jees. Mikä on ihan suoraan sanottuna selvästi ajateltu. Mutta ei kai sitä siihen aikaan joskus 1 ja 2 ajateltu muuta. Niin ja tuolloin tilanne oli varmasti toinen, mutta johtuiko tämä arvostuksen tilanne silloin siitä, että valkolakkeja oli kuitenkin suhteessa paljon vähemmän kuin mitä esimerkiksi nykypäivänä tilanne on kääntynyt, voisi jopa sanoa, että päälaelleen? Joo, kyllä se varmaan on niitäkin. Mutta on se tosi hienoa, että nyt ihmiset arvostaa näitä kädentaitoja, niin niitä oikeasti tarvitaan. Koska jos on joku sähköhomma tai putkimies, niin juman kautta rakennusmies, kirvismies, niin hän saa tilata ihan kuukausiväärin ja etukäteen, että milloin ne suvaitsee tulla. Et jos osaa niin tällaisia työtä tehdä, että riittää, niin kyllä riittää työtä ja niistä tientää ihan oikeasti. Tämän on saanut moni viime kuukausina ja vuosina havaittaa, varmaan aika moni herää tähän vastaan. Niin, turhankin työtä. Aivan. Mutta täytyy sanoa, että hattua täytyy nostaa kaikille, että nykyään lukee itsensä oikeasti ammattiin, ja se on nyt fiksuja. Kyllä. Lea, kiitoksia sulle soitosta ja oikein hyviä juhlia viikonlopulle. Kiitoksia. Seuraavaksi tien päälle. Sieltä rimpottelee Jani, terve. No tervehdys. Joo, taisi tulla mullekin lakinnosta äsken, että No niin. eilen sain päästötodistuksen ammattikoulusta ja no mikä siinä töissä tälläkin hetkellä ja vakituinen työpaikka löytyy ja tällaista. Mikä susta tuli? Musta tuli kuorma-auton kuljettaja. Ja ajoneuvokuljettaja, niin kuin papereita lukee, mutta ja sulla oli ilmeisesti työpaikka tiedossa jo ennen valmistumista. joo, koska meillä oli silleen, että vuodenvaihteen jälkeen lähdettiin työharjoitteluun ja mulle sitten kävi silleen, että työharjoittelupaikasta sai vakituisen työpaikan ja palkka nousee kesällä vielä vähäsen ja onhan se hieno. Kävikö sulla koskaan mielessä yläasteella, että mitäs jos lähtisin